Moikka, mun nimi on Marika ja tää on selvännäköinen tulkinta. Mä kanavoin tänään viestejä universumilta siitä, että mitä sun halutaan kuulevan just nyt. Onko jotain, mihin sä oot pyytänyt ohjausta, neuvoa tai vahvistusta tai muuten jotain, mitä sun halutaan kuulevan nyt tällä hetkellä joko tähän sun tilanteeseen tai ylipäätään sun elämäntehtävään, ihmissuhteisiin, työhön, manifestointeihin. Mä etän tämän aika avoimeksi, katsotaan mitä täältä haluaa tulla. Niin nostetaan viestejä siihen, mitä sun tarvii nyt kuulla. Ja mulla on valittavana kolme vaihtoehtoa. Mulla on tällä kertaa tällaisia kiviä, mistä voi valita. Ja mä nostan kortit sitten erikseen jokaiselle pinolle. Ja hyvin valosa energia tuntuu kaikissa pinoissa. Eli mä uskon, että ihan niin kuin positiivisia, iloisia, ehkä vähän ajatuksia herättäviä tai muuttavia tulkintoja, mutta se on se monesti se tarkoituskin ikään kuin näissä tulkinnoissa, että mä autan sua linjautumaan ehkä paremmin sen kanssa, mikä tukee sun hyvinvointia, elämää, rakkauden, manifestointien toteutumisia ja muita. Yes. Eli siellä on pino 1, 2 ja 3, mistä valita. Mä laitan aika leimat taas tonne boksiin. Sieltä voi klikata omaan tulkintaan. Ja muussa tapauksessa mä lähden tosta ryhmä ykkösestä liikkeelle. Moikka ryhmä 1. Tää kivi, minkä te valitsitte, on tiikerin silmä. Tää on ollut mun... Tää on itse asiassa... Onkohan tää muuten tosi vanhakin kivi? Ei muuten olekaan. Mä melkein varma, että tää on semmonen, olisi ollut semmoisia kiviä, mitä mä oon joskus lapsena jostain kiviautomaatista, tiedäks, saanut. Älkää välittäkö, mun kynnet on ihan kamalat, älkää kattoko niitä. Mulla on ollut keelilakat, mitkä mä oon tehnyt, ja noi oli jotenkin vähän huonot noi. Ja mä nyt viimeksi taitoin ne kuoriutui irti, ja mä oon ehkä vähän stressantuneena nyppinyt niitä itse, niin ne on kamalan näköiset. Mennään nyt vähän olla luonnollisilla kynsillä vähän aikaa, se tuosta vähän kasvaisi. Tiikerin silmä. Tiikerin silmä on hyvä manifestoimaan rahaa, vaurautta, terveitä ihmissuhteita. Se mahdottaa. Tiikerin silmä on yksi mun lempparikivi. Se on kaurin kivi. Mä oon itse aurinko kauris. Muihinkin horoskooppiin se sopii. Mä muistan mikä. Mutta tiikerin silmä on kyllä semmoinen, mikä vetää kyllä kaikkia hyviä juttuja puoleensa. Kannattaa olla sitrini ja tiikerin silmä kukkarossa, jos haluaa vetää puoleensa kestävää vaurautta ja rahanlähteitä. Katsotaan. Nostetaan teille tarttia, mikä on se tämänhetkinen tilanne, mistä ootte. Okei, miekkojen kuningatar. Mun nousee teistä sellainen energia, että ootte semmoisessa tilanteessa teidän elämässä, mistä ootte aika silleen, tieks, niin kuin tarkkoja siitä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Se olette aika sellainen niin kuin no bullshit, eli ei taas kerran tätä YouTubessa kun ollaan, niin mun täytyy vähän varoa, että mä saan kiroida täällä, mutta siis, että ei semmoista kakkajauhantaa. Eli ei niin kuin mitään hölynpölyä. Ja te olette, tässä on jopa vähän semmoinen, meinaan haluta sanoa ylpeä, mutta mä en koe teitä ylpeinä ihmisenä, vaan tässä on semmoinen hyvin, että te suojelette itseänne nyt tosi vahvasti siltä, että mitään ikävää ei tapahtuisi. Ja se saa teidät välillä nousemaan semmoiseen vähän niin kuin semmoiseen norsunluutorniin, mistä te tarkastelette teidän elämää ja tilanteita hyvin tarkalla silmällä, semmoisella hyvin tarkkaavaisella silmällä siitä, että onko tämä nyt ja eikö ja kuka ja kenet päästä lähelle ja ketä en päästä lähelle, niin te olette hyvin niin kuin silleen varuillaan tarkkaavaisia, semmoisia niin kuin, joo, että saatte kiinni tästä ajatuksesta. Sä oot hyvin tarkkana siitä, että kuka mun elämään pääsee tai kuka niin kuin, tai mitä mun elämään pääsee. Te olette ehkä vähän sellaisia epäluuloisia herkästi, niin kuin tilanteita ihmisiä kohtaan. Ja mä sanon tätä kaikella rakkaudella. Mä ymmärrän tämän teidän energian, koska se, että te koette näin,
niin on tapahtunut jotain ikävää, mikä on saanut teidät nostamaan ne muurit pystyyn siitä, että kehen mä voin luottaa, mihin mä voin luottaa, ettei tämä joku ikävä tilanne tapahtuisi uudestaan. Musta tuntuu, että tässä ryhmässä on ehkä aika paljon sinkkuja, ei välttämättä. Yleensä miekkojen kuningatar on niin kuin eronnut, yksin elävä, tai ei yksin elävä välttämättä, mutta niin kuin eronnut, tai niin kuin, että ei ole naimisissa. Miekkojen kuningatar on siis tosi älykäs. Se on tosi älykäs ja semmoinen, just nimenomaan semmoinen niin kuin, semmoinen niin kuin nopea älyinen ja semmoinen niin kuin din din din, niin kuin asiat on näin, näin, näin. Se antaa hyviä neuvoja muille ihmisille. Voi olla, että monesti ihmiset hakee sulta neuvoja tilanteissa silleen, että hei, mitä mun pitäisi tehdä tässä tai mitä tämän asian kannattaisi hoitaa tai mut tuli tämmöinen vastaan. Ja te annatte hyviä neuvoja, mutta teillä halutaan sanoa sitä, että teidän välillä tämä teidän tietynlainen kova kuori tai sydämen ympärillä oleva kova tämmöinen niin kuin jotenkin muuri saattaa joskus hämärtää sitä, että voitte olla vähän niin kuin joskus turhankin semmoisia niin kuin mustavalkoisia. Eli niin kuin just, että mennään, että heti, että jos joku ihminen ilmentää vaikka jotain semmoisia piirteitä, mistä ei tykkää, niin heti on sillä, että okei, joo pois, ei ole hyvä, ei seuraa mitään hyvää. Tämä on semmoinen pieni, ei pessimismi, mutta semmoinen, te sanotte sitä silleen, että mä suojelen sillä, että mä tunnen ihmiset, mä tiedän niiden motiivit, mä ymmärrän, mä tiedän, että tavallaan että te ette pidä sitä niin kuin huonona asiana, vaikka mä kuvailen sitä näin, vaan teidän niin kuin, ja se on ihan totta, että olette melkoisia ihmistuntijoita, että on niin kuin semmoinen, että itse sanotte, että se on niin kuin että mä oon tarkka ja se on hyvä asia. Että mä tunnen ihmisiä, että mä tiedän, kehen luottaa. Ja se on niin kuin totta, mutta olette jollain tavalla vähän kovettanut teidän sydäntä. Ja mä koen, niin kuin, että täällä, no katsotaan mihin tämä johtaa. Mä en sano vielä mitään. Mutta täällä on pikkasen semmoinen, niin kuin, koska miekkojen kuningatarissa voi tehdä siitä joskus vähän niin kuin yksinäisen sillä, että hän on niin kuin kovin tämmöinen analyyttinen. Katsotaan eteenpäin, mitä muuta teillä halutaan kertoa. Okei, okay. Tuli kuukortti. Kuukortti kuvastaa aina alintajuntaa ja semmoisessa pimenossa olevia asioita ja semmoisia, mitä me ei nähdä. Silmin nähdä, se on jotain, mikä on niin kuin, vähän niin kuin salassa. Jotain, mitä me ei voida, niin kuin, ei voida niin kuin, tietoisella mielellä saavuttaa. Kuukortti kuvastaa intuitiota, alintajuntaa, salaisuuksia, kaikkea semmoista piilossa olevaa. Eli mä koen, että täällä on joku asia tai joku tilanne, mihin sä ehkä tulit silleen tähän luentaan, että hei, kerro mulle, miten tämän asian kanssa käy, mikä tämä juttu, mikä tämä homman nimi on, että mä oon sitten niinku kartalla siitä, että mikä tämä mun seuraava askel on, että voiko mä luottaa tähän, eikö mä voi luottaa tähän. Te luotatte ennen kaikkea itseenne ja teidän oman intuitioon, mutta te tiedostatte silleen, että teilläkin on tiettyjä pimeitä tai semmoisia pimeitä huoneita, siis, tai siis silleen, että te haluatte saada jostain niin kuin vahvistuksen silleen, että okei, nyt mä en ole ihan varma, saanko vahvistuksen joltain, kehen mä itse luotan. Ja joskus ne voi olla nämä tulkinnat, mistä te haette sitten sitä niin kuin selvennystä, vahvistusta asioihin. Eli täällä on niin kuin joku tilanne, mikä on ikään kuin pimenossa, sä et tiedä, sulle ei näytetä, ja sä et tiedä sitä, että mikä tää homman nimi on, mikä tässä tapahtuu. Koska tämä kuukortti kuvastaa myös alintajuntaa, niin mä koen, että täällä on niin kuin jotain näitä alintajuntaisia uskomuksia, alintajuntaisia kokemuksia, alintajuntaisia päätöksiä, mitä me ollaan tehty jossain vaiheessa meidän elämää, mikä nimenomaan sumentaa tätä sun arviointikykyä. Kuten mä sanoin, että täällä on jotenkin, tämän sydämen ympärillä on jonkunlainen ehkä muuri, joka naamioidaan kaiken tämän analyyttisyyden ja semmoisen niin kuin selkeyden ja kaiken sen taa. Eli täällä on niin kuin joku asia, mitä te niin kuin suojelette itsessänne, ja se löytyy täältä teidän alintajunnasta, ja se saa niin kuin sut välillä olemaan semmoinen, niin kuin, että sun on vaikea tavoittaa ehkä sitä lempeyttä, pehmeyttä ja rakkautta elämässä, koska sun on haasteita luottaa. Niin musta tuntuu, että nyt kaivetaan jotenkin niitä sun alintajunnan syövereitä,
jonkun asian suhteen, että täällä halutaan jollain tavalla murtaa vähän jotain kaavaa, miten sä normaalisti toimit. Eli universumi haluaa jollain tavalla vähän ravisutella sitä sun olemusta sillä, että sä pehmenisit edes inauksen enemmän jollekin tämmöiselle niin kuin, ehkä myötätunnolle, rakkaudelle, pehmeydelle, ystävyydelle, kumppanuudelle. Katsotaan, mihin tämä liittyy. Okei. Maagikko, eli no joo, tämä halutaan pitää jotenkin salaisuutena nyt edelleen tämä asia, että mihin tämä liittyy. Maagikon kortti on pakan ison arkanan toinen kortti, jota kuvastaa manifestointia hyvin monesti. Maagikko on hyvin vahva ja taitava manifestoija. Se manifestoi, pystyy manifestoimaan, se pystyy toteuttamaan, se on niin kuin kaikki välineet. Sillä on kaikki välineet, mitä se tarvitsee laittaakseen niitä asioita alulle, mitä se haluaa elämässään nähdä. Se on kaikki resurssit. Mulle tuodaan mieleen myös sitä, että tämä ison arkanan tarot matkaa siinä, että tosiaan missä narri on se, ottaa ensimmäisen askeleen eteenpäin jonkun asian kanssa. Se on se uhkarohkea, se ei mieti, se vaan lähtee. Maagikko on se, missä se oppii. Yleensä manifestointi ja tietoinen luominen on ensimmäisiä asioita, mitä me opitaan niin kuin henkisen prosessin, kun me avautetaan henkisyydelle, me opitaan äkkiä tulee vastaan manifestointi ja tietoinen luominen, mutta siitä se vasta alkaa. Maagikko on se, joka laittaa asiat aluilleen, ja sitten sieltä tulee se koko ison harkannan matka sinne maailmaan saakka, missä siellä maailmankortin kohdalla se joku asia tulee ikään kuin päätökseen. Eli aina kun me manifestoidaan jotakin, niin me laitetaan aluille jotakin. Tosi hienosti mä oon siis näihin perhekonsellaatioihin paljon tässä tutustunut. Siellä on paljon, paljon, paljon hyvää asiaa. Suosittelen tutustumaan. Kaminium Instagramissa. Heillä on paljon näitä perhekonsellaatioon liittyviä asioita. Ja he kuvaili parisuhdetta hienosti tämmöisenä niin kuin kauppareissuna. Että kun me haluamme, toki tässä on manifestointi voi liittyä mihin vaan elämän osallisuun, mutta käytetään tätä esimerkkinä. Että kun me toivotaan elämässä parisuhdetta, niin parisuhde on vähän niin kuin kauppareissu. Mennään kauppaan, me kerätään kaikkia niitä asioita, mitä me halutaan meidän ostoskärryyn, eli kaikkia niitä ominaisuuksia, mitä me kaivataan puolisosta ja mitä asioita me halutaan siihen parisuhteeseen. Me kerätään niitä sinne ostoskärryyn, ja kun me tullaan kassalle, tuleekin niin kuin maksun aika. Ja osa ihmisistä jo maksaa sen, mitä ne ostaa. Toiset kokee, että heillä ei ole varaa siihen, mitä he haluaa ostaa. He joutuu jättämään asioita pois. Toiset ei suostu maksamaan ollenkaan. He on sillä, että ei, mä en niin kuin suostu tähän, mä en maksa tästä. Eli se on ikään kuin manifestoinnissa on sama asia. Maagikon kohdalla me laitetaan asiat liikkeelle ja manifestoidaan onnistuneestikin se asia meidän elämään. Esimerkiksi se parisuhde. Mutta kaikella on aina NS-hintansa. Eli se, mitä me toivotaan, niin silloin aina se vasta-energia, joka täytyy toteutua meidän elämässä. Jos me kaivataan vaikka puolisoa, joka on ymmärtävä, rakastava, meidän täytyy kohdata ne uskomukset itsessämme, jotka meidän sisäisessä maailmassa sanoo, että en voi luottaa muihin, että me ollaan tehty niinku uskomuksia ja alintajuntaisia päätöksiä siitä, että mä en voi luottaa muihin ihmisiin, tai mut aina jätetään, mä jään aina yksin, mä en ole rakkauden arvonen, niin me ikään kuin me ajatellaan romanttisesti meidän manifestointien kanssa, että sitten kun ulkomaailmassa minulla on tätä ja tätä ja tätä, niin sitten minä koen näin ja näin ja näin. Mutta se ei ole totta. Sen takia meillä voi olla vaikea pitää niitä manifestointeja meidän elämässä. Me pystytään niinku hetkessä luomaan ja vetämään ne sen hetken, että me pysytellään tietyllä aikajanalla energeettisesti, me pystytään vetämään ne meidän elämään. Mutta sitten me voidaan palautua, että se, varsinkin kun se asia on siinä meidän elämässä, niin se muistuttaa niitä meidän alintajuntaisia malleja ja uskomuksia siitä, että sä oot ihan arvoton ja sä et ikinä kykene tähän ja sä et pysty pitämään rahaa sun tilillä ja sä aina tuhlaat kaiken ja sulla on niinku raha ei kasva puissa tai että sut aina jätetään, sä jäät aina yksin. Ne uskomukset hakkaa sitä kovemmin, mitä niinku lähempänä sun elämässä ne asiat on, mitä sä toivot siellä olevan. Eli
se yksi syy, minkä takia osa meistä esimerkiksi koskaan ei vaikka kykene manifestoimaan rahaa, on se, että he pelätään niin paljon sen rahan olemassaoloa meidän elämässä, että sit tapahtuu, niin kun nämä asiat tulee toteen, mitä pelkään itsestäni. Niin on helpompaa pitää ne asiat kaukana meistä, koska silloin mun ei tarvitsisi koskaan kohdata sitä, mitä niiden asioiden olemassaolo mun elämässäni muussa nostaa esiin. Et siinä kohtaa, kun ne manifestoinnit tulee toteen meidän elämässä, niin me ei pystytä enää niin kuin väistelemään enää sitä meidän sisäistä maailmaa. Meidän täytyy niin kuin kohdata itsemme siinä kohtaa. Ja se tuntuu niin nurinkuriselta, mutta se on se, mitä meidän psyyke ikään kuin toimii. Silloin, että me monet voi olla silleen, että joo, mä oon tosi onnellinen itsevarma silloin aina, kun mä oon vaikka sinkkuna, mutta sitten kun mä oon parisuhteessa, musta on ihan hirveän epävarma ja ahdistunut ja kaikkea. Ja sitten me aletaan syyttää siitä meidän puolisoa tai parisuhdetta tai jotain ulkoisia asioita. Tai että me ollaan työpaikassa, me halutaan sitä työpaikkaa, me ollaan siellä työpaikassa, ja sitten me aletaan syyttää sitä, että joo, no, kun meidän työkaveri, kun pomo vaatii muuta niin paljon, mutta kun tämä työyhteisö on tällainen, mutta kun työpaikan arvot on tällaiset, mutta kun yhteiskunta vaatii muuta näin paljon. Että sitten kun me ollaan siellä, niin meissä nousee meidän sisäiset arvottomuuden tunteet, tai vaativuus, tai sisäiset uskomukset nousee meissä esiin, kun me ollaan siinä tilanteessa, missä mitä me halutaan mennä elämään. Ja jokin vastaliike meissä tulee sieltä, nousee, että hei, nämä asiat eivät nyt mätsää. Joko sen sun sisäinen energia, sisäinen maailma täytyy muuttua, tai se ulkoinen maailma täytyy muuttua. Ja ainut, mikä liikuttaa sitä sun ulkoistodellisuutta, on se sun sisäinen maailma. Eli mitä sä sisimmässä uskot elämän ja maailman olevan. Mitä sä uskot on olla sinä. Mitä sä uskot, että on olla sinä tässä elämässä, liikuttaa sun ulkostodellisuutta. Ja sen takia ne asiat voi alkaa meidän ulkoisessa maailmassa taas niinku vetäytymään pois tai lähteä pois, koska me pelätään kaikkea niitä tässä maailmassa kohdata itseämme. Ja sitä tämä kuukortti tää sulle kertoo. Eli sä oot manifestoinut täällä selkeästi jotain, sä oot laittanut jotain liikkeelle, on jotain, mikä on ihan siinä sun oven takana, ja sä nyt kysyt täällä, että onko se turvallista, voinko mä luottaa siihen, voinko mä mennä sitä kohti, niin kyllä, mutta se vaatii jollain tapaa sen sun oman sisäisen maailman kohtaamisen, sen sun oman itsesi kohtaamisen jollain tapaa. Jollain tapaa sitä, että mitä se sun sisäinen maailma, mitä se sisäinen maailma heijastaa sulle tästä manifestoinnista. Eli kyllä sä oot laittanut jotain liikkeelle, ja se, että sä voit luottaa siihen, mutta kohtaa itsesi myös. Kohtaa ne pelot, uskomukset, mitä se nostaa sieltä. Tämä voi myös jollekin tarkoittaa sitä, että sen sun manifestoinnin tiellä on jollain tavalla nämä sun omat alintajuntaiset uskomukset. Että sen manifestoinnin toteutuneen, mitä sä yrität tällä todentaa, niin täällä on jotain, mikä on sen tiellä. Monesti totta kai elämä tuo ne esiin sua vastaan ne asiat, mitkä sua rajoittaa, mutta kysymällä itseltään se, että sä pysyt vaikka, sä toivot vaikka, että mä manifestoin vaikka sitä, että mulla olisi taloudellisesti tosi vakaa elämä, mulla olisi varaa niihin asioihin, mitä mä haluan. Ja jos sä kysyt itseltäsi rehellisesti, että onko se mulle mahdollista, ja annat sun intuitiosta nousta sen ensimmäisen vastauksen, mikä se on, yllä tai ei, ja sitten kysyt, että miksi, niin kuin miksi. Niin se voi joskus auttaa niin kuin selkeyttää sitä, että mikä siellä estää sua. Okay. Mitä se on, mitä sä manifestoit? Miekka lähetti ja vaunut. Okay. Jotain niin kuin liikettä, jotain siirtymää. Vaunut on aina semmoinen, mistä lähdetään liikkeelle, siirrytään johonkin. Se on myös menestyksen. Se on niin kuin nopeaa menestymistä. Nopeaa,
semmoista niin kuin voitokkuuden energiaa, nopea menestystä. Se on myös totta kai niin kuin liikettä, siirtymää. Se on niin kuin semmoinen, että ei katsota sivuille, mennään vaan eteenpäin. Nyt mennään. Nyt ei jahkailla, nyt mennään. Täällä on jotain semmoista, minkä kanssa haluaisit lähteä liikkeelle. Jotain, missä koet olos voitokkaaksi silloin, kun sä teet sen siirron, mitä sä oot koittanut täällä manifestoida. Eli joku asia, sä haluat, että joku asia liksahtaisi eteenpäin ja sä voisit lähteä sen kanssa ilman katselematta sivuille silleen, niin kuin, että tämä on se, mitä mä seuraan, tämä on mihin mä uskon. Tämä on, että sä haluaisit ehkä jättää sen sun oman epäilyn taakse ja saada semmoisen selkeän siihen, että joo, tämän asian kanssa mä etenen ja tämän kanssa mä lähden, niin kuin, että joo, että tämä on se juttu. Sä haluat menestyä jonkun asian kanssa. Se ei välttämättä tarvitse olla rahaa tai työhön liittyvä. Se voi olla just nimenomaan ne ihmissuhteet. Esim. Opiskelupaikka, jokin uusi asia, jotain, mikä niin kuin, sä haluaisit niin kuin viestiä jostakin. Tämä on miekkojen lähetti, sä haluaisit jonkun positiivisen viestin jostakin. Että hei, sut on hyväksytty tähän koulupaikkaan, hei, sä oot saanut tämän työpaikan, hei, sä oot saanut tämän asunnon tai kodin, tai hei, sä saat muuttaa, tai joku. Musta tuntuu, että sä odotat jotain viestiä, vastausta johonkin, mikä saa sut niin kuin lähtemään eteenpäin, se mikä saa sut, niin kuin, että no niin, jep, pakkan kassi, nyt mennään, ei, niin kuin, ei katsoa taaksepäin, nyt mennään uuteen elämään. Se on jotain, mikä tekee sut tosi onnelliseksi, jotain, mitä sä oot haaveillut ja toivonut pitkään. Eli musta tuntuu, että tää on niin kuin sellainen siirtymä jollain tavalla uuteen elämään, uuteen elämän vaiheeseen, mitä sä oot täällä manifestoinut ja toivonut. Mutta se, niin kuin, että sä suhtaudut siihen, toki sä oot tosi rationaalinen ihminen, täällä on tätä miekkoenergiaa, puolustuspuolella on paljon ilmaenergiaa, sä oot tosi rationaalinen ihminen ja se on niin kuin hyvä piirre. Siis mä en sano sitä niin, että se olisi huono asia tai mitenkään negatiivinen piirre sussa. Me ollaan erilaisia ihmisiä. Sä oot mahtava tommosena kuin sä oot, mutta joskus sä kylmetät vähän liikaa itsesi sillä järjellä, kun nyt sun pitäisi avata pikkasen sitä sydäntäkin. Ja mä koen, että siirtymä tapahtuu kyllä, mutta sun täytyy ensin avata itses jollekin. Mutta mä näen, että on tosiaan sulle tällä hetkellä tosi pimennossa, miten tämän kanssa käy. Mä en saa mistään mitään selkeyttä siihen, miten tämän asian kanssa käy, tai mihin mä meen, tai tapahtuuko, toteutuuko tämä. Ja sä haluaisit vaan niin kuin pakata kassit ja siirtyä eteenpäin. Ja siihen liittyy jollain tavalla joku viesti joltakin. Joku ilmoitus tai hyväksyvä päätös tai joku siihen, että sit mä saan niin kuin vihreätä valoa tälle. Ja sit mä meen. Otan vielä yhden kortin tuolta noista muunologikorteista ohjaukseksi tähän. Joo, work through your feelings. Mitä mä oon puhunut täällä koko tulkinnan ajan, mitä mä oon puhunut täällä koko. Ja release control, eikä vapauta kontrolli. Joo. Eli työskentele sun tunteitten kanssa, mitä mä oon taas koko ajan puhunutkin tässä tulkinnassa. Toki tästä alintajuntaisista uskomuksista, mutta kyllä. Ja vapauta kontrolli. Niin se on se, mikä vie sut kohti tätä manifestointia. Mikä, niin kuin mitä sä oot toivonut ja pyytänyt. Mahtavaa. Hei, kiitos paljon, että sä katsoit tätä mun tulkintaa. Jos tää resonoi, laita tykkäystä, jätä kommenttia. Muussa tapauksessa kiitos paljon, että sä katsoit tätä tulkintaa. Mä toivotan hei sun oikein kivaa päivän jatkoa ja kuullaan taas. Moikka! Heippa ryhmä 2, te valitsitte tänne. Mä en nyt muista, onko tää siis, mulla on sellainen mielikuva, että tää on sammalakaatti, mutta tää, mun mielestä tää ei kyllä oo sammalakaatti. Tää ei oo siis akaatin näköinen ollenkaan. Tää oli joku, eiku maisema jas, eiku jas, sammal jas. Joku jaspis. Lohikärmeen jaspis? Ei. Mä en nyt muista, puutarha jaspis. Olisiko se semmonen? No, joka tapauksessa. Mä oon saanut tämän lahjaksi joskus. Mulla ei ole mitään muistikuvaa, mikä tämän nimi on. Mutta siihen liittyy joku sammal tai puutarha tai joku maa-elementti liittyy tähän kiveen. Tai sitten lohikärmekivi oli yksi, mitä mä muistelin, että kanssa näyttäisi vähän siltäkin. Eikö siinä oli enemmän punaista? Mä en nyt muista. Mä en muista tämän kiven mitään ominaisuuksiaankaan. Hyviä juttuja siinä oli. Jotenkin se liittyy mun mielestä kanssa rahaan ja
rahan ja luontoyhteyteen ja maadottumiseen, mutta no, hieno kivi se on silti. Katsotaan, mitä sun pitää kuulla tällä hetkellä, mitä sulle halutaan välittää viestiä. Tässä on aika positiivinen energia. Oh, no niin, sieltähän se tuli. Katsotaan, mitä sun energia on tällä hetkellä. Okei, aholainen. Hyvä, kun mä olin silleen, niin kuin, että positiivinen, hyvin positiivinen energia tuntuu ja tälle okei, koska musta tuntuu niin positiivinen energia teidän kohdalla, niin musta tuntuu, että tämä ei ole niin koko totuus. Tiedätkö, että vaikka tämä nousi tämä paholainen, niin mulla ei tule mitenkään sellainen ikävä fiilis tästä. Että vaikka paholainen ei ole siis mikään maailman positiivisin kortti, niin mulla tulee niin hyvä fiilis tästä. Mä en saa selittää. Ehkä tämä voi kuvastaa sitä, että vaikka tällä hetkellä teidän elämässä näyttää, että asiat on jotenkin ihan, niin kuin, okei, sanotaan näinpä, ulospäin näyttää, että elämässä asiat on nyt jotenkin ihan mullin mallin ja ihan tietysti niin ei ole hyvä ja täällä on nyt jotenkin joku semmoinen ikävä asia painaa. Mutta sisäisesti, koska tämä mun sisäinen tunne, kun mä kanavoin tätä, on niin kuin, tosi hyvä. Tämä on semmoinen, niin että joo, kaikki järjestyy, kaikki on hyvin, ei tässä ole mitään hätää. Että niin okei, joo, siis paholainen on myös siis niin kuin, seksuaalisuuden ja tämmöisen niin kuin, halun ja nautinnon kortti, mutta sekään ei välity mulle nyt tähän tiiäks, niin kuin, energeettisesti tästä kortista tällä hetkellä. Joo, mä kuulen vaan silleen, että asiat ei ole niin kuin, asiat ei ole siltä, siten, miltä ne näyttää. Miten se liittyy tähän? Asiat ei ole sitä, miltä ne näyttää. Paholaisen liittyy myös kaikki sitoumukset. Täällä on niin kuin nämä ihmiset on täällä kahleilla kiinni täällä. Sitoumukset on jotain, mikä niin kuin sitoo sua yhteen jonkun kanssa. Joku, mikä pitää sua kiinni jossakin. Mutta se ei ole paha asia. Miksei se ole paha asia? Onpa erikoinen tunne. Siis toki tämä kortti on niin kuin siis silleen, että olisi paholainen, että täällä on jotain, tiedäks, niin kuin just, että on addiktio tai on jotain, mikä riippuvuutta tai jotain, mutta mulla ei tule, niin kuin, mulla ei pelota katsoa tätä paholaista täällä ollenkaan. Mulla ei tule niin kuin, ikävä fiilis tästä. Mulla ei tule mikään semmoinen niin kuin kurja fiilis tästä nyt ollenkaan. Et niin kuin se energia on jotain ihan muuta kuin mitä tämä kortti näyttää. Se on erikoista. Katsotaan mitä muuta. Joo, sauvojen nelonen. Sauvojen nelosen mielellä aina niin kuin kodin kortiksi. Mä mietin sitä niin kuin, no se tietty kuvastaa niin kuin avioliittoa, kaikkia juhlia, onnellisia perhetapahtumia, ristiäisiä, häitä, kaikkia niin kuin iloisia uutisia. Eli, no siis joo, paholainen kuvastaa myös niin kuin katkeamattomia kahleita. Eli esimerkiksi avioliittoon liittyessä paholainen on siis ihan hyvä kortti sillä, että se tarkoittaa sitä, että se on niin kuin katkeamattomat kahleet näiden kahden ihmisen välillä se, että niin kuin pienet asiat eivät heitä erota. Ja yhdistetään nyt tähän sauvojen neloseen, niin mä sanoisin sillä, että, on niin kuin, että jos on ollut jotain huolta murhetta liittyen niin kuin kotiin tai avioliittoon tai johonkin siihen, että miten jonkun ihmissuhteen kanssa käy tai jossain kotiin liittyvässä asiassa käy, niin siinä ei käy mitään pahaa. Eikä mitään pahaa. Täällä on niin kuin joku, mikä sitoo näitä ihmisiä keskenään, sitoo niitä tähän paikkaan tai yhteen tai jollain muulla tapaa. Tämä voi myös olla sitä, että tämä voi kotiin liittyen olla jotain ehkä vähän haasteellisia energioita. Eli tämä voi olla jotain, niin kuin, jos sä katsoit mun Instagram-tulkintaa, niin täällä oli yksi pino, resumoisi paljon tähän ja aika lailla tähän samaan viestiin. Se, että täällä voi niin kuin kotiin liittyen olla jotenkin semmoisia raskaita energioita, eli siellä saattaa olla jotain niin kuin, tai avioliittoon liittyen, mutta niin kuin, jotenkin semmoisia ehkä niin kuin haastavia energioita. Mutta tämä niin kuin enemmänkin tuntuu siltä, että kaksi ihmistä kuuluu tällä yhteen ja he tulee solmimaan avioliiton yhdessä ja yhteisen elämän yhdessä. Ehkä ostamaan yhteisen kodin ja niin kuin asunnon ja täällä on jotain niin kuin iloisia uutisia tulossa. En oikein ihan saa nyt kiinni, mitä te tarkoitatte tällä kokonaisuutena. Joo, lanttien kolmonen. Jotain täällä rakennetaan yhdessä jotakin
rakennetaan yhdessä jotakin ja pakan pohjimmassa oli voima. Elikkä joo, mä uskon, että vahvasti nimenomaan, että asiat ei ole siltä, miltä ne näyttää, vaan enemmänkin se, että jos tällä nyt on noussut jotain ikäviä tämmöisiä energioita, eli ikäviä tunteita tai asioita prosessoitavaksi, niin se on jotain semmoista, mikä vahvistaa tätä yhteistyötä ja vahvistaa tätä liittoa, joka täällä on näiden ihmisten välillä. Ja sitä kautta he niin kuin rakentaa jotain kestävämpää, rakentaa jotain parempaa, tai rakennetaan ehkä kivijalkaa tavallaan tälle tulevalle liitolle tai yhteiselle elämälle, jos ei ole kyse niin kuin parisuhteesta. Tämä voi olla myös siis työsuhde tai muu kumppanuus, ystävyyssuhde, jokin muu tämmöinen henkilökohtainen suhde, niin se on vähän niin kuin silleen, että joku tuli tuo paholaisen kortti, että okei, tämä pitäisi olla jotenkin niin kuin huolestuttavaa, mutta mua ei niin kuin huolestuta. Eli se on niin kuin, että asiat voi näyttää pelottavilta, mutta ne ei ole. Että ei ole niin kuin mitään hätää, että vaikka se näyttäisi päällepäin, näyttäisi siltä, että tämä on nyt sitten tosi huono juttu, niin todellisuudessa se on jotain, mikä rakentaa parempaa tulevaisuutta, parempaa kivijalkaa näille asioille, parempaa pohjaa, parempaa rakennetta. Tää rakennetaan jotain uutta liittoa. Ja semmoista, millä tavoin se on niin kuin toimivampi ja onnellisempi. Ja se on jotain, mikä vie kohti tätä niin kuin, jonkinlaista yhteistä no, kotia, avioliittoa, perhettä, jotain, mistä seuraa. Niin kuin, et musta tuntuu, että vaikka se nyt näyttää pahalta, niin tämä on niin kuin pian jotain, mitä saadaan niin kuin juhlistaa yhdessä, jotain onnellisia asioita. Ja mä koen, että se voi hyvinkin liittyä niin kuin kotiin. Eli siis niin kuin uuden kodin rakentamiseen, oman kodin ostamiseen, täällä sitten remontoidaan sitä yhdessä. Kuvastaa enemmänkin just niitä katkeamattomia kahleita jotenkin ihmisten välillä. Eli jos joku asia on tullut sinne, että se on vähän niin kuin pelottanut se, että hei, miten tässä nyt käy, niin ei käy mitään muuta kuin hyvää, että tämän kanssa vaan puhdistetaan ehkä jotain vanhoja karmallisia juttuja näiden ihmisten välillä, jonka myötä he voi niin kuin vapautua ehkä näistä tämmöisistä rajoittavista uskomuksista liittyen näihin asioihin, että sieltä voidaan niin kuin kokea niin kuin enemmän sitä onnellisuutta ja yhteyttä ja rakkautta, koska täällä ne on niin kuin yhdessä, täällä on, niin kuin, on paljon muitakin ihmisiä ja täällä rakennetaan yhdessä, että täällä he on niin kuin kokenut, että he on jotenkin kiinni ja jumissa ja jotenkin niin kuin, kahlittuna johonkin uskomuksiin tai kahlittuna johonkin semmoiseen, mikä vie heitä, niin musta tuntuu, että täällä on enemmänkin, että täällä vapautetaan jotain energiaa näiden ihmisten välillä, joka niin kuin auttaa heitä rakentamaan jotain kestävämpää yhdessä. Sieltä nousi kohtalon pyörä tähän paholaiseen, eli jokin semmoinen ajanjakso tulee päätökseen, täällä niin kuin alkaa uusi sykli, ja tämä on niin kuin tarkoitettu näin, että tämän täytyy nyt tulla kohdattavaksi, niin kuin nämä paholaisen energiat, ja ne siirtää niin kuin sen, että kun täällä ne ihmiset on ehkä vähän tämmöisiä tylsistyneitä ja vähän onnettomia, niin se siirtää ne tänne semmoiseen niin kuin iloisempaan energiaan, missä on niin kuin kivaa, jes, mahtavaa, ihanaa olla yhdessä, ihanaa juhlistaa yhdessä, elämä on hyvää. Niin täällä on niin kuin joku uusi sykli alkaa täällä niin kuin näiden ihmisten välillä. Ja kohtalon pyörä on semmoinen, että sieltä tulee niin kuin nopeita muutoksia. Asiat kääntyy nopeasti eri suuntaan. Se on niin kuin semmoinen universumin tasolla johdatettu homma, että asiat kääntyy nopeasti ihan päälaelleen. Siitä, että mitä asiat on ollut, niin ne muuttuu ihan toisenlaiseksi. Siihen liittyy aina joku semmoinen iso ja tärkeä oppiläksy. Oppiläksy itsestämme näiden asioiden kanssa, mutta se on aina kohtalon pyörä, mä koen aina, että se on niin kuin onnekas kortti, että sieltä seuraa jotain hyvää. Se, mikä on ollut joskus haastavaa ja vaikeaa, niin se niin kuin muuttaa muotoa johonkin parempaan. Mutta siihen liittyy aina jonkinlainen oppiläksy, mikä täytyy kohdella, jokin karmallinen asia. Kohtalon pyörä on kuitenkin semmoinen, että se on vähän silleen, että joo, että onnekkaita sattumia, mutta tähän ei kannata ehkä vielä kotiaan rakentaa. Eli tämä on niinku semmoinen, mikä saa asiat nytkähtää taas niinku eteenpäin.
ja ne aloittaa niinku uuden syklin. Sieltä tulee taas niinku joku uusi asia, mistä me sitten taas niinku opitaan ja kehitytään ja taas niinku tulee uusia semmoisia niinku ymmärrystä. Et esimerkiksi vaikka tämän avioliiton tai yhteisen kodin rakentaminen tai yhteisen yrityksen tai työpaikan, mitä sitten ikinä voisi ollakaan, ystävyyden rakentaminen, niin se nostaa meille taas niinku uusia asioita esiin, että okei, no mitä sitten tähän elämään liittyy? Joo. No mitä sitten tämä Sauvojen nelonen? Oi, rakastavaiset. Ihana yhdistelmä. Sauvojen nelonen rakastavaiset. Kyllä tämä nyt aika lailla tämmöistä sielunkumppanuutta ja avioliiton tai yhteisen kodin tai perheen suunnittelua ja yhteisen onnen löytymistä niin kuin kaavailee. Että se voi olla myös sitä, että löytää semmoisen sielunkumppanin, joka tuntuu niin kuin semmoiselta, että hei, tämän kanssa mä haluan rakentaa tätä yhteistä elämää. Tämä tuntuu mulle oikealta. Täällä tehdään jokin valinta niin kuin sydämestä käsin. Tämä on hauska. Paholaisen kortti ja rakastavaisten kortti on hyvin niin kuin monesti samankaltaiset kortit, mutta ne on ikään kuin kolikon kääntöpuolet. Eli täällä on niin kuin ennen on ehkä oltu silleen, että hei, nämä mun uskomukset ja tämmöiset niin kuin pelot ja traumat ohjaa näitä mun ihmissuhteita, niin sitten että jotenkin se vapautuu, tämä paholaisen energia täällä, ja me tehdäänkin ne valinnat niin kuin sydämestä käsin, vapaudesta valita käsin, ja me ollaankin sillä, että hei, sydämessä niin mä haluan valita tämän ihmisen, tai haluan valita tämän elämän, tai tämän liiton, tai tämän yhteisen elämän, tai yhteisen kodin, tai yhteisen taipaleen, että sydämessä niin mä tiedän sen oikeaksi. Ei tämä ole joku asia, mitä me ollaan ajateltu. Musta tuntuu, että jos täällä on kyseessä olemassa oleva parisuhde, niin se eheytyy, tai liitto, tai olemassa oleva kumppanuus, tai ystävyys, se eheytyy. Niin kuin mä koen, että tämä on enemmän romanttista, mutta tämä voi liittyä totta kai muihinkin niin kuin ihmissuhteisiin. Että se eheytyy, että aikaisemmin me ollaan oltu sillä, että meidän traumat on värittänyt tätä tilannetta, ja me ollaan luultu, että me ollaan jotenkin jumissa tässä, ja me ollaan näissä sykleissä kiinni. Mutta sitten kun nämä vapautuu, ne kahleet, ikään kuin niiden omien uskomusten, traumojen ja karmalliset kahleet, niin me tajutankin, että hei, itse asiassa tässä vapaudessakin mä haluan silti valita edelleen sut. Joillekin tämä voi totta kai merkata sitä, että jos on ollut semmoisia, niin kuin on ollut jollain tapaa vaikka semmoisia ihmissuhteita, jotka on perustunut enemmän semmoiseen niin kuin traumakemiaan, niin kohtalon pyörä vaikuttaa suhun nostamalla esiin semmoisia asioita, jotka on vaikuttanut sun tähän kumppanin valintaan, vapauttaen sun tietynlaisesta tämmöisistä karmallisista uskomuksista, jonka kautta sä teetkin valintoja enemmän niinku semmoisesta autenttisesti sydämestä käsiä, ja sä löydät niinku sen sun sielun kumppanin. Eli ihana energia, todella positiivinen, sauvojen edelleen rakastavaiset yhdessä. Eli löydetään niitä ihmisiä, jotka tuntuu meille oikeilta ja semmoisilta omilta. Ja täällä on paljon semmoista johdatusta. Paljon universumin johdatusta siitä, että asiat kääntyy paljon parempaan. Oli se sun tilanne sitten mikä vaan, niin asiat kääntyy parempaan. Ja sä sun elämässä on tai tulee niitä ihmisiä, jotka on niitä sun sielun. Se on se sun sielun kumppani, semmoinen niin kuin kenen kanssa sä koet semmoisen, niin kuin, että hei, tää ihminen, tämän kanssa mä haluan tätä elämää jakaa yhdessä. Tämän kanssa mä haluan tätä elämää. Okei, sauvojen, ei kun lanttien kolmonen. Ei, kyllä mä otan tuon päällimmäisen. Miekkojen ritari. All right. No sanotaan näille, että aina, oho, no siellähän se maailma olikin tuo vakan pohjimmaisena. Justiin. Joo, kyllä, tää on, niinku on jonkunlaisen syklin kyllä oikeasti loppuun vieminen. Että joku asia, mikä on ollut haasteellista vaikeeta, se kohtaa niinku uuden, että hypätään kuule uudelle rattaalle, ja aloitetaan jokin uusi sykli elämässä. Että se muutos, minkä kanssa ehkä on tahmailtu ja kamppailtu pitkäänkin, mutta se nimenomaan, kun mä sanoin, että tämä paholaisen kortti, tämä ei tunnu niin kuin pahalta täällä. Musta tuntuu, että vaikka ulospäin asiat näyttäisi ikävältä, niin se sisimmässä sä koet, että kaikki on ihan hyviä, kaikki järjestyy. Että sä et ole niin kuin huolissaan, sä et ole yhtään huolissaan. Ja tämä aloittaa niin kuin jonkun uuden syklin sun elämässä, jonkun uuden ajanjakson sun elämässä. Täällä alkaa niin kuin joku uusi ihmissuhde tai olemassa oleva ihmissuhde saa niin kuin uuden, tavallaan otetaan uusi askel johonkin yhteiseen elämään, aletaan rakentaa jotain uutta hyvin niin kuin nopeasti, sitä yhteistä elämää tai uutta kotia tai ostetaan yhteinen koti tai remontoidaan jotain omaa kotia, aletaan rakentaa yhteistä elämää, ehkä suunnittelee asioita.
Ja sen kanssa on ehkä vähän kiire. Täällä on vähän sellainen hoppu, silleen nopeasti maaliin, äkkiä asiat eteenpäin, äkkiä lähdetään rakentamaan, äkkiä. Ja täällä on aika semmoinen vähän kiire, musta tuntuu, että toisella täällä on enemmän kiire kuin toisella, että toinen haluaisi ehkä vielä vähän suunnitella ja toinen haluaisi lähteä jo hommiin. Eli kuten mä sanoin, että tää on ikään kuin silleen, että aloitetaan uusi sykli ja se on taas uudenlaiset omat oppiläksynsä, niin ehkä se, että nimenomaan, että täällä toinen, toin, to, että löytää se tasapaino sen kanssa, että toinen haluaa, että asiat menee tosi nopeasti ja toinen haluaa, että vähän mietitään ja suunnitellaan. Eli älä anna sen energian painostaa sua siinä, että asiat pitää tapahtua kauhean äkkiä, vaan silleen, että saa ottaa oman aikansa. Jos täällä on uusi ihminen, kenet sä tapaat, niin se voi olla silleen, että no niin, nyt äkkiä kato, nyt siitä äkkiä jo muutetaan yhteen ja äkkiä näin. Niin sä voit olla siinä silleen, että hei, että no niin, nyt hengitellään vähän ja katsotaan vähän. Mutta musta tuntuu, että nämä asiat tapahtuu, että sit kun tämä sykli kääntyy, niin nämä asiat tapahtuu tosi nopeasti. Katsotaan, mitä muuta viestiä teillä halutaan kertoa. Mä oon saatu tämmöiset muunologiportit. Okei, sama mitä ryhmä ykkösellä, work through your feelings, eli työskentele sun tunteiden kanssa, kohtaa sun tunteita. Musta tuntuu, että se liittyy noihin paholaisen energioihin, kohtelun pyörään, että näiden tunteiden kohtaaminen, niiden kanssa työskentely auttaa sua avaamaan tämän uuden syklin sun elämässä. Ja attend to the details, kyllä. Kiinnitä huomiota yksityiskohtiin. Kuten tämä mä sanoin, että toinen voi olla, että täytyy äkkiä toimia, ja toinen täällä enemmän on silleen, että hei, että suunnitellaan, mietitään. Ja musta tuntuu, että saatte nämä se, joka haluaisi niin kuin miettiä ja keskittyä siihen, mitä seuraavaksi tapahtuu, niin kyllä, niin kuin, että älä anna sen kiireen energian hämätä sua, vaan keskity niihin yksityiskohtiin. Eli niin kuin, anna itsesi suunnitella, lue pienetkin brändit, ei tarvitse sännätä mihinkään, ei tarvitse, niin kuin, vaikka tulee sellainen olo, että nyt kun tapahtuu, niin nyt täytyy sitten äkkiä mennä sen mukana, niin ei tarvitse, että keskity niihin yksityiskohtiin ja siihen, mitä, niin kuin, mitä siellä halutaan sulle näyttää. Ei ole mikään hätä. Last quarter morning virko. Mä haluan katsoa vähän, mitä siitä sanotaan. Me ollaan siis siirtymässä itse asiassa neitsyön aikaan, jossa katsotaan korttia tätä tuen luentaa. Silloin kun mä jaan tämän, mun mielestä, ollaankohan me, ei vielä, leijon aika tätä on vielä, olisiko se tämän viikon aikana, ihan näillä näppäimillä, niin siirrytään neitsyön aikaan. Joo. Okei, ihanaa. Siis täällä on niinku manifestointiaformaatio liittyen tämän korttiin, että olen niinku johdatettu ja suojeltu tämmöisen jumalallisen toimesta, niin universumin toimesta. Ihana. Kyllä. Teillä on paljon johdatusta ja sellaista suojelua. Täällä on paljon sellaista universumin näppejä pelissä tässä teidän jutussa kyllä, että teidän halutaan tekevän tämä siirtymä. Okei, että olisi ihanaa ajatella, että manifestointi tarkoittaa vaan sitä, että napsautetaan vaan sormia ja maagisesti kaikki muuttuu paremmaksi. Joka tapauksessa siellä on enemmän kuin tämä. Tämä. Täytyy tehdä enemmän. Tai on muutakin kuin tämä. Ja menneet murheet, ikävät kommentit, itsensä epäily ja pelot, täytyy niin kuin kohdata ja niitä ne täytyy käsitellä ennen kuin susta voi alkaa tuntua hyvältä. Joo, eli tämä täytyy tapahtua ja ottaa tavallaan asiakseen ennen kuin sä voit niin kuin liikkua eteenpäin ja tämä taika voi tapahtua. Ja huolet hidastaa sun kykyä tehdä taikuutta. Eli kiinnitä huomiota yksityiskohtiin ja sen jälkeen sä voit pitää hauskaa. Jep. Kyllä. Eli nimenomaan nämä paholaisen energiat täällä, jotkut nämä tunneasiat, eli sun täytyy niinku käsitellä ne menneen asiat, jotka painaa sua täällä. Ja se saa sen niinku tämän asian liikahtamaan eteenpäin. Aika samaa viestiä, mitä ryhmä ykkösessäkin vähän sen tulee kyllä näihin liittyen. Et jos koet sinne vetoon, niin kannattaa katsoa ryhmä yksi myös. Mutta täällä on siis
Joo, nimenomaan. Tämän liittyy jotain niin sellaisia menneitä kokemuksia, murheita, ilkeitä sanoja, asioita. Ne täytyy niin käsitellä ennen kuin me voidaan liikkua eteenpäin. Että sä et voi kantaa sitä menneisyyden kokemusta tai vaikka tästä ihmissuhteesta mukanas ja sitten olettaa, että se kaikki niin meneekin nyt sitten niin tavallaan eteenpäin. Et sun täytyy niin antaa anteeksi itsellesi ja muille ja prosessoida ne asiat sun menneisyyden kanssa ennen kuin sä voit liikkua eteenpäin. Kyllä. Hei, mahtavaa. Kiitos, että mä sain tulkita sulle. Mä toivotan hei kaikkea hyvää. Kiitos, että katsoit tää mun tulkintaa, jos tää resonoi, jätä kommenttia. Muussa tapauksessa nähdään ja kuullaan taas. Ja kiitos paljon. Moikka. Heippa ryhmä 3. Teillä on tämmönen jade-kristalli, minkä valitsitte. Jade on semmoinen niin kuin pitkäikäisyyden ja kauneuden ja vaurauden kristalli. Hyvin tämmönen niin kuin kaiken puolen positiivinen. Mulla ei ole muuta jadea ole kuin toi. Sitä olisi hyvä pitää kotona. Kotona kyllä, että se toisi pitkäikäisyyttä ja rahaa ja rakkautta ja kaikkea hyvää kauneutta. No teillähän tippui sieltä heti ensimmäisenä. Mä ajattelin, että mä katson vähän tätä energiaa, mitä teillä on tällä hetkellä. Niin sieltä kun mä sekoitin pakkaan, niin tippui toi kohtalon pyörä. Eli energia, mitä te koette tällä hetkellä, oikein vakaan pohjimmaisena, oli myös toi, sanois nyt, erakko. Joo. Eli energia, mikä tällä hetkellä teillä ehkä vallitsee, mitä te koette, niin kohtalon pyörä. Teillä on ehkä vähän sellainen olo, että mä en tiedä. Mä en tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Te olette vähän niin kuin maailmojen välissä. Toi hermit, erakkokortti. Tuolla pohjalla kuvastaa vähän niin kuin sitä, että te olette semmoisessa elämän niin kuin käännekohdassa. Ehkä joku asia on päättynyt. Ehkä jotenkin teidän elämään on tullut tilaa. Ehkä te olette kohdannut paljon tunteita. Ehkä täällä on alkanut joku uusi henkinen prosessi. Te olette vienyt jonkun henkisen prosessin päätökseen. On niin kuin silleen tilaa. Se on semmoinen olotila, mikä monesti on manifestoinnin loppuvaiheella. Semmoinen, niin kuin, että tässä mä nyt niin kuin oon. Ja elämässä olisi nyt niin kuin tilaa tapahtua, mihinkähän tämä nyt seuraavaksi vie, mikähän se on, mikä minulle seuraavaksi tarjota. Että tiedätte ikään kuin, että jotain tarjoutuu pian tai jotain tapahtuu pian, mutta on vähän niin kuin, että niin no, mä en tiedä, miten se sitten tai millä tavoin tai mikä se on se, mikä sieltä avautuu seuraavaksi. Että mä tiedän, että mä oon tehnyt sen työn itseni kanssa, mutta mä en tiedä, mitä sieltä seuraavaksi tulee. Että tämä on vähän niin kuin semmoinen, niin kuin, että te tiedätte, että jotain hyvää tulee, mutta ette tiedä, mitä se on. Tai te tiedätte, että joku tässä ovi aukeaa, mutta mä en tiedä, mikä se on. Se on vähän kuin, mutta tulee mieleen tuossa kohtalon pyörästä, että ihan kuin voiton pyörää pyörittäisi semmoista, niin kuin, mikähän palkinto sieltä tulee, semmoinen olo teidän kohdalla. No katsotaan, mikä palkinto sieltä tulee. No niin justiin. Miten he voi muuten olla ihan samoja kortteja? Täällä on tosi samanlaiset teemat niin kuin näissä kaikissa luennoissa, niin kuin ykkösessä ja kakkosessa, nyt tästä teen kolmosessa. Okei, okay. Joo. No mitä te sitten odotatte siellä sitä, mikä se palkinto on? Niin. Rakastavaiset korttihan sieltä tuli, eli ihmissuhteisiin, parisuhteisiin liittyen joko ystävää tai kumppania, sielun kumppani tai joka tapauksessa. Te odotatte sitä, että koska se voiton pyörä kilahtaa teille, että koska se sielun kumppani sieltä tulee. Ja selkeästi, kun mä kysyn, että mikä se palkinto sitten on, niin rakastavaisethan sieltä pomppasi. Eli todennäköisesti uusi ihmissuhde on se, mikä sieltä sitten tulee. Eli voi olla, että teillä on suhde on päättynyt. Tai sitten te olette sellaisessa murroskohdassa olemassa olevassa ihmissuhteessa. Tai sitten, että olette toivonut nimenomaan myös, tai voi vastaa myös ystäviäkin, että jos on toivonut ystäviä elämään tai ystävää elämään tai muuta kuin romanttista kumppania elämään, niin se on se, mikä tulee. Joo. Se oli, tämä oli ehkä sellainen, musta tuntuu, että mä kuulen, että oli sellainen varmistus tai vahvistus, että toivoitte, että silleen, että hei, antakaa mulle joku merkki siitä, että onko tämä näin, miten mä koen sen olevan. Niin kyllä se on niin, miten sä koet sen olevan. Eli seuraava, mihin kohtalon pyörä sun kohdalla laskeutuu, niin on tähän niin kuin kumppanuuteen. Mitäs muuta? Joo, okei. Okay. No paljon hyviä asioita. Mä koen, että tää on semmonen, niin kun, täällä on tehty työt.
on tehty työt, sisäiset prosessit on käyty ja niin kuin ne asiat, mitä en toivonut, niin on ehkä rahaa ja rakkautta. Rahaa, miten se olisi? Rahaa, rakkautta, rauhaa. Mitä muita RL-alkavia voisi olla? Joo. Vaurautta ja rakkautta. Ja semmoisia niin kuin terveitä ja maaduttuneita asioita. Joo, mun tulee tämän kohdalla taas sellainen vahvistusten manifestoinen sille, mitä te olette toivonut, niin se on tulossa. Ei te olette toivonut, että tosiaan, että nyt on tehty tämä sisäinen työ ja sisäinen prosessi on puhdistettu ja kohdattu ja käsitelty ja laitettu asioita alulle ja on toivottu ja pyydetty ja nyt milloin mä vauduttan sitä mun palkintoa. Niin todella paljon hedelmällisempiä aikoja. Musta tuntuu, että tapahtuu syksyn aikana. Mut tuli huomioon näihin lehtien täällä, mutta tuli meidän syksy. Siis syksy, alkusyksy, elosyys, ihan viimeistä lokakuun. Mutta ajankohtaisesti elosyyskuu. Eli mitä te olette toivonut sitten, että manifestointi elämää, niin on niin siis tosiaan tätä rakkautta, kumppanuutta ja sitten vaan rahaa ja vaurautta sillä, että mulla on niin rahaa tehdä niitä asioita, mitä mä haluan tehdä. Että mulla on niin rahaa pitää mun omaa kotia ja sisustaa ehkä tai sijoittaa itseeni, sijoittaa semmoisiin elämän ylellisyyksiin, jollain tavalla kaunistaa ehkä itseäni, kaunistaa mun kotia, rakentaa mun elämää. Musta tuntuu, että tulette olemaan myös tosi onnellisia tämän omassa kodissa. Eli jotenkin se tulee olemaan semmoinen ihana levollisuuden ja rauhan tyyssiä se oma koti, mutta tulee ihana energia jotenkin tästä teistä. Ai että. Ihana tunnelma. Eli semmoinen hyvä mieli ja hyvä olo. Terveys, semmoinen niin kuin vakaus, turvallisuus. Eli te haluatte vetää puolelle semmoisia asioita, jotka on vakaita ja turvallisia, mitkä tuntuu hyvältä ja lisää niin kuin sun hyvinvointia ja lisää sitä runsautta ja hedelmällisyyttä sun elämässä. Niin niitä tulee kyllä ehdottomasti. Jotenkin toi hedelmällisyys on tosi, niin kuin, se on kyllä tosi paljon kortilla täällä toi jäniksen muodossa. Ja paljon niin kuin onnea, hyvää onnea ja hedelmällisyyttä. Eli musta tuntuu, että moni asia lähtee teidän elämässä kukoistamaan. Ja se alkaa näkyä syksyllä ja se niin kuin kasvaa seuraavaan kevääseen saakka. Eli milloin sitten taas on tavallaan se luonnon hedelmällisin aika, kun kaikki puhkee taas kukkaa ja muuta. Eli ajatella tästä niin kuin, ehkä niin kuin syksystä niin kuin puoli vuotta, niin se kaikki niin kuin tulee sillain niin kuin pikkuhiljaa vahvistuen ja kasvaen, mutta sä alat huomaamaan se jo syksyn aikana. Ihanaa. No mitäs tää kohtalon pyörä? Saanko mä siihen jonkun vahvistuksen? No siellä on kuu, kyllä. Siis tosi samoja kortteja kyllä kaikille. Eli sä et vielä tosiaan tiedä. Ei tiedä eikä näe, eikä voi muuta, ei voi omalla, no intuitio kertoa, mutta konkreettisestihan sä näitä asioita vielä on nähnyt. Ja sen takia sä varmaan täällä tulkinnassa ootkin kysymässä, no toteutuuko ja mitä toteutuu ja milloin ne tulee. Niin et ole niin konkreettisesti, et ole nähnyt näitä asioita ja sen takia siinä onkin ehkä vähän sellainen odottava ja outo tunnelma silleen, että tämä on niin salaisuus. Universumi on silleen, että juu, tämä on salaisuus, sä näet sitten kun sä näet. Et ei niinku vielä, mutta sun intuitio on niinku kertonut tätä samaa viestiä sulle jo aikaisemmin. Et todennäköisesti tämä ei ole mitenkään uutta, mitä mä sulle kerron. Mä otan niinku sitä silleen, että joo, no mä nyt oon pyytänyt ja mä oon vähän aavistellutkin, mutta halusin jonkun vahvistuksen, koska odottavan aika on pitkä. Ja mä ymmärrän sen tosi hyvin. Mutta on ihana sellainen syksyn energia jotenkin tästä. Ja, ai vitsi, se on hyvä fiilis tästä. Mä en kestä, mutta on vaan niin sellainen ihanan lämmiä, rauhaisa ja hyvä olla teidän seurassa. Ehkä teidän seurassa on tietysti hyvä olla, niin kuin muilla ihmisilläkin on hyvä olla teidän seurassa sellainen, että teissä on niin kuin sellainen ihana. Ja siis sama kuin mä puhuin tästä Jadesta, että se tuo rahaa, kauneutta, rakkautta, vaurautta ja pitkäikäisyyttä, niin sehän on kaikki se, mitä tuottaa manifestoinut. Ehkä te kannattaa hankkia tuonne Jade-kristalli teidän kotiin ja tehdä ehkä vaikka joku ihana alttari sen. Joo. Kuukortti kuvastaa myös tosiaan alintajuntaa, eli semmoisia asioita, jotka on siellä meidän alintajunnassa, eli piilossa. Eli täällä on ollut jotain alintajuntaisia ehkä esteitä tai asioita, mitä te olette paljon kohdannut itsessänne, ja mitkä on nimenomaan niin kuin vaikuttanut tähän. Ja musta tuntuu, että täällä on, niin kuin, mä vaan kuulen, että odottavan aikaan pitkään, eli niin kuin,
mä en sano, että on niinku jotain, mitä teidän pitäisi niinku tehdä tämän asian edistämiseksi, muuta kuin vaan, että et päästä siitä irti. Päästä irti, luota, että tähän suuntaan se on menossa. Siellä on joku asia, mitä ehkä mullekaan ei haluta nyt kertoa, että mikä tähän kohtalonpyörän pyörimiseen nyt niinku vaikuttaa, vaan se on niinku salaisuus. Se on salaisuus. Joskus on universumin aikataulu, ja sitten on meidän oma aikataulu, ja me ei voida niinku tietää, että minkä takia jossain asioissa kestää sen aikaa, kun kestää, ne toteutuu. Okei. Vahvistus tuohon rakastavaisiin. Joo. Lanttien 4. Musta tuntuu, että on jotain semmoista, mistä sä haluat pitää kiinni. Ja mistä se toinen ihminen haluaa myös pitää kiinni. Joo, lanttien 4 on monesti semmoista vähän puutteen energiaa ja semmoista, että pidetään kiinni sitä, mitä meillä on ja ei uskalta päästää irti. Mutta mä nyt koen tähän rakastavaisten yhteyteen. Mä tunnen sitä enemmänkin semmoisena, että tämä on semmoinen ihminen, josta sä et halua päästää sit irti ja joka ei halua päästää susta irti. Tämä on semmoinen, mikä niinku, että hei, tämän mä haluan pitää. Tästä mä haluan pitää kiinni. Tämä on niinku mulle tärkeää. Tämä on mulle tärkeää ja hyvää. Tämä on jotain, mikä mä haluan, niin kuin, mitä mä haluan vaalia jollain tapaa mun niin kuin, elämässäni. Tämä ihmissuhde tai nämä ihmiset, joita sun elämään tulee. Joo. Ei pelkästään se, että sä oot tämmöinen maanläheinen ja kaunis ja musta tuntuu, että täällä on joku sellainen glow up, mikä niinku tulee, tämmöinen niinku kaunistautuminen, semmoinen niinku jotenkin niinku vielä tulee viehättävämmäksi niinku tämän prosessin myötä. Mutta ei pelkästään se, että sä kuvastat tätä mindakea, mutta sä kuvastat myös tätä niinku ylipopittarin energiaa, eli sä oot hyvin niinku myös intuitiivinen ja semmoinen, niinku tavallaan musta tuntuu, että semmoiset tietynlaiset, niinku, semmoinen maanläheinen intuitio sussa vahvistuu. Ylipopitar kuvastaa myös niinku salaisuuksia. Elikkä sus voi olla semmoista niinku jotain skorpionienergiaa tai jotain niinku paljon myös siinä, koska sul on niinku itellä myös niitä salaisuuksia. On niinku jotain, mitä sä haluat pitää salassa. Ja se voi niinku, se jotenkin vaikuttaa nyt tähän, koska myöskin täällä, että täällä on nämä ihmissuhde, on sellainen, mistä haluaa pitää kiinni. Tämä ylipapitar, kuu. Täällä on paljon intuition vaikutusta, paljon sellaista yhteyttä korkeimpaan. Mutta täällä on jotain, mitä sä haluat pitää salassa. Ehkä sä haluat pitää tämän ihmissuhteen salassa ennen kuin sä haluat kertoa. Tai ehkä sä haluat pitää jotenkin tämän muutoksen salassa tai jonkun. Tai halutaan niin kuin ylläpitää jollain tavalla jotain yksityisyyttä niin kuin näiden muutosten myötä. Niin kuin siitä, että hei, mä pidän näistä kiinni, mutta mä en halua vielä niin kuin julkistaa tätä niin kuin kaikille. Et mä haluan niin kuin itse jotenkin nauttia tästä ja olla tästä. Voi olla, että sä et niin kuin kaipaa sitä, että kaikki ihmiset tietäis sun elämästä ja kaikista sun asioista, vaan sä haluat pitää ne asiat jollain tavalla yksityisenä. Täällä oli pohjimmaiseksi jäi maljojen 7, niin musta tuntuu, että tulee niin kuin paljon, jotenkin niin kuin paljon vaihtoehtoja, mutta sun oman intuition kautta sä osaat tehdä ne oikeat valinnat. Eli ne, mitkä on ne, niin kuin ne oikeat maljat, mihin katsoa. Tai ne jotenkin niin kuin ne, jotenkin ne tietyt valinnat, mitä tehdä. Tässä on jotenkin sellainen mystinen energia, täytyy sanoa. Jotenkin tässä niin kuin paljon pidetään salassa. Te olette ehkä aika salailevia ihmisiä. Nyt mä itse asiassa tunnustan tätä. Te olette aika sellaisia yksityisiä salailevia ihmisiä. Ja varsinkin nyt, kun mä kerroin näinkin paljon, niin musta tuntuu, että ihan kun te olisit laittanut energeettisesti ovet kiinni silleen, että no niin, kiitos, mä sain sen, mitä mä halusin. En mä halua, että sä pengot mun alintajuntaani yhtään enempää. Että on niin kuin semmoinen, että annetaan niin kuin ilmi vaan sen verran, kun täytyy, ja se oma sisin pidetään kyllä niin kuin tiukasti silleen omanaan.
mä tunnistan ihmisissä, kun mä luen niiden energiaa, ne ihmiset, jotka on sillä tavalla, että ne joko epäilee vaikka näitä selvännäköisiä tulkintoja, ne, niin kuin, no, ne tulee semmoisena epäilevinä siihen, että no, en mä nyt tiedä, osaako nyt oikeasti mitään tämmöistä, ihan hölynpölyä. Niin mä tunnistan myös ne ihmiset, jotka varjelee sisintään ja ne niin kuin pitää tavallaan ne semmoiset tietyt alintajunnan luukut kiinni, että ne ei halua kenenkään menevän sinne. Niin tää teidän niin kuin luenta tuntuu tosi semmoiselta, ei niin kuin pinnalliselta, mutta tuntuu semmoiselta niin kuin pintapuoliselta. Mä puhun teille maallisista asioista, mutta ette todellakaan halua, että mä menen niin kuin siitä syvemmälle. Ja se on teidän oikeus, sillä saa ehdottomasti, ei tarvii, mun ei tarvii nähdä sinne. Siellä ei ole mitään, mikä todennäköisesti nyt liittyy oleellisesti tähän viestintään ja tulkintaan, mutta oli ihan niin kuin mielenkiintoinen huomio tässä, että te selkeästi haluatte pitää tämän yksityisyyden ja yksityisen elämän yksityisenä. Eli teidän oman niin kuin tunnemaailman yksityisenä. Mutta mä uskon vahvasti, että ne ihmiset ja tämä ihminen tai ihmiset, jotka tulee tämän elämään, jotka on näitä sielun kumppaneita, koska täällä rakastavaisten kortissa ne on täällä niin kuin alasti täällä kortissa, niin mä koen vahvasti, että se on semmoinen asia, että tämän ihmisen kanssa sä pystyt olemaan niin kuin avoin ja oma itses ja niin kuin rennosti. Ja täällä on tämä käärme, transformaation energiaa ja on niin kuin tulta ja palava puu täällä. Jotenkin ne liittyy noihin, en muista miten ne liittyy noihin enteisiin. No kuitenkin, että mä koen, niin kuin, että tämän ihmisen kanssa sä koet, että sä voit olla avoin ja oma itses ja näyttäytyä niin kuin tämmöisenä niin kuin itsenäsi tai niin kuin semmoisena tiiäks, niin kuin, avoimesti niitäkin asioita, mitä sä et muille jaa, etkä muille näytä, niin hänen kanssaan sä voit olla tälleen tiiäks, niin kuin, paljaana. Mutta se voi alkuun vaatii vähän aikaa, koska täällä on tää lanteen nelonen, mistä on todella sulkeutunut tää ihminen, niin anna sille aikaa. Ei tarvii heti, se on normaalia kiintymyssuhdetta, että me ei välttämättä heti paljasteta kaikkea kaikille ihmisille. Se on tosi tervettä. Se on traumasuhdetta, me heti avataan kaikki meidän sielujen syvimmät haavat ja kaikki asiat, mitä me ei ikinä meidän mielessä voi olla, että me kaikki niin kuin avataan heti toiselle, niin se on traumakemia yleensä. Mutta se, niinku, että me tutustutaan ihmisiin kaikessa rauhassa ja kaiken ajan kanssa, niin se on niinku normaalia ja tervettä. Eli ei tarvikaan kaikkea heti paljastaa ihmisille, kehen sä oot tutustumassa. Anna sille aikaa, anna ihmissuhteiden kehittyä ajan kanssa. Joo. Okei. Okay. Mitäs muuta viestejä teille halutaan tähän välittää? Tuolta. Noi kaksi. Release control ja believe in your good luck. Ei vitsi joo. Kyllä. Vapauta kontrolli siitä. Eli tosiaan tämä kohtalonpyörä ja kuun energiaa täällä, että vapauta kontrolli siitä, että asiat tapahtuu sun aikataulussas. Vapauta kontrolli siitä, että milloin ne asiat tapahtuu tai milloin niitä kuuluu tapahtuu tai missä ne tapahtuu. Ja usko sun hyvään onneen. Eli vapauta tämä universumiin ja usko siihen sun hyvään onneen, että tämä on toteutumassa. Tämä on se, mikä on niinku korteissa luvattu. Tämä on se, mikä on niinku sun manifestoinnit ja kaikki. Niinku, tämä on se, mihin sä oot menossa. Että niinku usko siihen ja päästä irti siitä kontrollista. Se on se kaikkein paras, mitä sä voit tällä hetkellä tehdä, koska täällä ei selkeästikään anneta ilmi mitään, mitä sä voisit tehdä tämän asian edistämiseksi. Mitään muuta kuin vaan päästää irti siitä kontrollista ja uskoa siihen, että kaikki menee just sillä, kun sä toivot. First quarter moonin taurus, katsotaan taas. Mm. 56. Tuolla. Joo. Mitä sun elämässä sä yrität vähän liian kovasti tehdä? Ja missä sä oot niin kun totaalisesti jumissa siihen pisteeseen asti. Siihen pisteeseen asti, että sä et enää niin kun edes niin kun viihdytä sillä omalla idealla itseäsi.
Eiku, ei, siihen pisteeseen asti, missä sä et niin kun edes niin kun, niin kun ajattele mitään muita ideoita tai mitään muita niin kun vaihtoehtoja tai muita sillä, että millä tavalla tämä asia voisi mennä. Ja sun pitää irrottaa, niin kun päästää irti siitä niin kun otteesta elämää kohtaan. Ja mitä ikinä sä haluat, vapauta se universumiin ja luota, että universumi tulee niin kun sua kohti tai palauttaa takaisin sen, mikä on niin kuin sun parhaimmaksi, korkeimmaksi parhaaksi. Ja jos sä koet niin kuin jonkun asian suhteen, että sä on niin kuin sellainen omistushaluinen jostain ihmisestä tai jostakin asiasta, niin haaste tällä hetkellä on elää ja antaa elää. Live and let live. Ja taloudellisessa tilanteessa itsearvostus on avain. Ja vältä semmosia niin kuin nopeita rikastumisen keinoja. Yes, siinä oli hyvä teksti kyllä. Nimenomaan päästään irti siitä, että jos sä oot liian niin kuin fanaattisesti tavallaan kiinni siinä, että millain ja miten tämä tapahtuu, niin sun täytyy opetella päästä siitä irti. Jos on kyse muista ihmisistä tai jostain asiasta, niin anna olla, että jos niillä on tarkoitettu, niin ne asiat tulee, niin tapahtuu korkeammaksi parhaaksi ja ne palaa sulle takaisin. Ja nimenomaan tämän vaurauden suhteen, niin vältä semmoisia asioita, millä yritetään nopeasti niin kuin rikastua jonkun asian kanssa. Et rakenna semmoista kestävää vaurautta, mikä rakentuu ajan kanssa, ei niin kuin semmoisten nopeitten ratkaisujen kautta. Yes. Hei, kiitos paljon, että mä sain tehdä tämän tulkinnan sulle. Mä toivon, että tästä oli sulle apua ja iloa. Ja jos resonoi, jätä kommenttia, tykkäystä. Ja muussa tapauksessa mä toivotan sulle oikein kivaa päivää ja kuullaan taas. Moikka!